niin, taas sitä mennään. Tällä kertaa kohteena Norja sekä Ruotsi. Ensin tästä Siilinjärveltä junalla tonne Mikkeliin, sieltä hyppään ystäväni Janin kyytiin ja ajetaan Helsinkiin lentokoneella, mennään Osloon ja sieltä sitten Krookholliin pelaamaan ensimmäisenä. Katsotaan mitä tästäkin reissusta tulee. Hyvä reissu. Hyvä reissu. Tämä on kyllä kätevä, että kätevä uutuus niin sanotusti tälleen viimeksi. Kyllä. Paljon tää maksaa tää lentoparkki? 40. 5 päivää. Ei paha. Tossa, katoat. Siellä se näkyy. On tämä nykyaika kyllä ihmeellinen. No nyt on jännä. On kyllä helpoksi tehty tämä. Mitäs tuossa on tuolta kasvattu? Pysäkki numero 42. Nyt on päässyt dokumentti YouTubeen. Onko tämä videopätkää? Kyllä. Onko tämä sinne pahamaineiselle catch design? Just sinne. Miten jos lapset näkee tämän kontentin? Ei näe. Minulla on semmoinen este. Hyvä. Onko hyvää kalia? Anteeksi, herra. Olemme saapuneet Norjaan. Lento kesti noin tunti 15 minuuttia. Paljonko nämä lentoliput Olli maksu? Tässä annetaan tämmönen 70-140. Ei paha. Mietin samalla tämmösen tietoiskupaketin tähän. Et paljonko tämmönen reissu yleensä kustantaa? Hyvä, seuraha on korvaamatonta, vai mitä, Ossi? Ne emme tuohon ansaa vielä. Do you know how to drive this car? Yes, yes, yes. Miten tätä ajetaan? Onpa se hieno. Meillä piti olla Skoda, mutta meillä on Tesla. Ootko varmaan sen tää? No. Mä voin kyllä mennä sanomaan, että en mä tiedäkään. Kontenttia. En mä näe. Painatit sieltä niin kuin näin, otat sitä kahvaa kiinni. Niin, niin. Mä tein sen. Ja sitten laitat, no niin, nyt se näyttää sulle ohi. Näetkö? Yes. Vitsi. Sen näin voin. Samallahan tässä tulee tämmönen opetusvideo, kato. Yes. Ossi on. Eiks tonnekin saa tavaraa? Ja tää autovuokraka ei ollut paha. Tää oli 5 päivää 330. Meillä piti tosiaan olla Skoda. Ui! Mä ens aja yli. Sitten lähdetään
etsimään majoituspaikkaa ja syömään ja heittämään. Kyllä mä tietysti osaan norjaakin. Yhtä paljon puhunut norjaa kuin ajanut Jesulle. Mä voin sitten illemmällä puhua norjaa. Niin. Jeje. Täällä me ollaan. Käntsille privaatti huone, koska Käntsi kuorsa. Paikallisen majoituksen ravintola. Mitä laitetaan? Toi. Kaikki pitää kuvat. Onko hyvä? Onko hyvä? Ja vain noin alle 10 minuutin päässä meidän majoituspaikasta Sörmarkasta on tänne Krokhollin upealle radalle. Tästä radasta voitte enemmän katsoa YouTubesta muilta kanavilta. Parilta väyltä ajattelin kuvata parhaimpia pätkiä, tai siis hienoimmilta väyliltä otetaan video. Loput voitte lukea alipista. Pahimmat pörrit kuvaa. Joo. Joi. Mr. Rossi. Noin. Ei mennyt kuin 4 väylää, niin ensimmäinen pirtie. Laput seettillä nyt. Mikolle terveisiä. Nää lentää Suomessa ihan hyvin, mutta Norjassa nää menee mörriin. Ja varmaan ainut mörri, mikä on Norjassa. On just tässä. Ei se ollut. Onks hyvä fiilis? Vähän semmonen vaihto. On tosi hyvä. Hieno rata, hyvä seura. Mikäs tässä? Ja eteenpäin. No joo. Enel ohi. Olisiko ensimmäinen paatti? Eikö ole ihan envy homma? Ei. Ei vaan. 100 metriä ylämäkkä. Se vaan näyttää. Eihän se niin jää ollenkaan. Tuolta heitettiin ja tuossa on Ossi. Tuonne ollaan menossa. Siellä on vissiin talkoot tällä hetkellä. Niin.
aika pitkiä väyliä. 300 metriä. Ei oo tässä, ei oo väylä, kun dropparilta heitettiin. Kaikki heitti tonne auttiin. Aika vaikea väylä tämäkin. Hullu väylä. Hullun pitkä väylä. No ei nyt helpolta näytä tääkin. Hullun pitkä väylä. Janin puhe. Tekoinen. Onko? Oi oi oi. Aika pitkä. Ei tonne putterin lähde. Annas palaa. Nice. Onko tää niinku ihan suora? Paljon pitkä? Ei kun se menee sit tonne. Joku par 4. Se on suunnilleen. Suora ja vasen. Ton verran. Jos yhdistet nuo kaksi. Tuosta ja tuosta niin. Niin. Ai vittu. Tää on kyllä aika tämmönen, en muista radan nimeä, mut laitan sen tohon alas. Aika keskeneräinen vielä. Tää on ehkä rakenteella jopa. Suht tuoreet korit, diskätserit, hyvät tiit, mutta väylät on vähän vielä. Hyvät herrat ja naiset ja kaikki. Mä tiedätkö, että menikö se oikeasti kahta vasemmalle vasta? Niinpä. Olipa tulinen drive. Maaston perusteella voisi luulla, että ollaan Aholahdessa. Perkkele, että norjalaiset on kovia haketta. On, on. Hakeettas vaan tuon. Mitä Jani tekee? Rikkikö se korin? Se on aika pieni rako, mihin jos on ollut. Ei ollut tuo. Ei ollut siinä. Joo, se rata tuota, on vissiin niinku vähän rakenteella, että nyt ollaan 16 väylällä. Ei siis olla pelattu näitä, mutta pelaa kekkasoja ja ai ai. Mut on, tästä on varmasti hieno, hienohko rataa kehkeytymässä. Pari semmoista aika älytintä väylää tuossa välissä, mutta semmonen. Veikkaisin, että 3-5 rataa kun on valmiina ja pelikunnassa. Mut jos vetävät nämä väylät ihan minttiin, niin 4-5. Mut jos teette ratoja, niin... Tehkää tämmösiä penkkiä. Niin, tehkää kunnon. Kattokaa. Miten särmästi tehty tuoli. Oho, tässähän me otetaan vielä. Välikuolemat ja viimeiset avaukset. No niin jätkät, kertokaahan mielipiteenne tämän päivän radoista. Ensin käytiin Krogholin radalla, joka on rankattu maailman toiseksi parhaaksi radaksi U-Disksin mukaan. Hiljasta. Onko... Ossi voi heittää sipsiarvioita norjalaisista sipseistä. Haastava. Oliko Jani parempi kuin esimerkiksi OG Järva, mikä on aika lähelle niin kuin täydellistä rataa? Ja Ossikin on käynyt Järvassa. Varmaan oot käynyt kiertänyt sen uudenkin leiskan. Et. Ei ole uutta, mutta ei sinne päinkään. Joo. Ei nyt mikään pettymys ollut, mutta...
pitkiä väyliä, paljon OP-tikkuja. Ekaat joku 4-5 väylää oli tosi hieno, sitten väliin vähän semmoiseksi, teki överiksi. Liian vaikea. Visuaalisesti tosi nättejä. Ja lopussa oli vielä. Päivän salto taas olla 4 pelaajalta 3 pirdietä. Siinäpä ne sankarisuoritukset sitten olikin, mutta kylläpä tuota voi suositella. Suositella. Varmaan vaikka ei ihan unelmien täyttymys ollutkaan. Annetaanko 4,5/5? Olisiko aika hyvä? Onhan se huonoutta on, että se on haastavaa. Ei se haastavuus, ei. Ei, mutta oli ne mörrit oli aika mörrejä. Ja raffitkin oli välillä semmoista vähän niinku liikaa. Se mettä kyllä rankas. Jos ei ollut tiukkaa auttia, että oli autissa, niin sitten meni mettä, niin se oli kyllä melkein pahempi kuin olla autossa. Niistä pääsi pois, niistä ja huomenna lähdetään Ruotsin puolelle heittämään Ale Disc Golf Center. Liekkö samanlainen kompleksi kuin tuolla Tampereella sentteri. Voisiko se olla? Joo. Ja sitten se toinen rata. Ei sitä voi edes arvostella, kun se oli keskeeräinen. No se puistorata, mikä oli, piti olla 9-väylänne ja ihan helppo neppi. No, helpolle 9-väyläiselle puistoradalle, jos ottaa 10-väylälle tuplapokin, niin voitte siitä laskea 1+1. Miten se on sitten, minkälainen rata on ollut kyseessä. Joo. Huomis. Näin kuvia tuli. Täältä tähän. Simo 33:lle terkut. Päivä 2. Ihan kuin olisi ryypännyt eilen, mutta ei edes ryypätty. Vai ryypättiinkö? Ei me ryypätty. Ei kun emme juuva. Lähdetään syömään aamupalaa. Sitten lähdetään selättämään Krookholla. Kultarin leiska. Taas. Tosissaan ensimmäinen yö majoitettiin tässä Sörmarka hotellissa. Meillä oli pieni 4 hengen huone ja hinta taisi olla joku 200. Ei paha. Tää sijaitsee noin 5-10 minuutin päässä tosta Krookholin radasta, riippuen tietysti miten kovan teidän Tesla kulkee. Bluetiin, Golttiin. Tähänkö tää meidän tauko loppukin? Mikä tauko? Mä ajattelin, että ollaan vähän aikaa tässä niinku. Ai. Joo, ei tässä mitään. Rauhassa. Mä harjoittelen avauksia tähän. Mä heitin. Vähän lapsuva. Tuli tuula. Tuliko se siellä käen liikkeestä tuo tuula? Aivan järkkulapa. Järkkulapa. Hieno väylä. Onneksi jäi tähän kelloon. Aika puistattavaa. Jakson jännittäviä hetkiä. Tää on semmonen avaraluun tossa selostissa. Jee! Homma jatkuu. Hemo on tuolla. Ossi on siellä. Hyvä Ossi. Saatiin tärkeä kiekko takaisin.
Satku korille, saarekkeeseen. Ei. No niin, Olli. Nyt on Krookhallissa toinen kierros pelattu. Niin on. Mitkä mietteet? No, yön yli nukuttua, niin rata parantui 1,5 tähden verran. Ja nyt ollaan ehkä semmoisessa 4,5. No niin. Samaa mieltä kyllä itse. Oli tänään paljon kivempi pelata, vaikka tulos onkin. Aika lailla samoja heitettiin mitä eilen. Kyllä. Tykkäsin. Joo. Onhan tämä hieno. Hieno rata. Katsotaan vielä Janin putti tuosta. Jani Laasonen, for the win. Onko meillä tuloskortti siellä auki? Tähän saattaa mennä teillä, vai menikö teillä jännäksi? No mä en nyt tiedä, missä Jani heitti. Ei mennyt jännäksi. Miten 4? Ossi heitti jotakin, mitä sattuu. No, on siinä heitoero tuossa. Minulla ja Janilla. Ei mennyt jännäksi. Onnea voitosta. Kiitos. Hieno. Ja sitten me lähdetään Ruotsiin. Ai. Oh my god. Karkkikauppa keskellä Norjaa. Teikö ottaa tämmönen krohlin paita? Onpas hieno. Ah, niin tuolta on Kurumäki. Komeetti, kun lähtee mukaan. Kyllä. Sitä ennen voi juua. Sekin voi tehdä. Sinne meni väki Teslan keula. Siellä on hieno näkymä. Hieno näkymä. Jos me nyt saan hidastettua tuosta. Sverige. Mennään syömään. Tuonne menee sinistä savua. Mä otan tän vaan tökkään tänne, niin ei varmaan tehdä tätä pahoa mitään. Syön täällä. Joo. Oi että. Mikäs paikka tää on? Katoonko on linssit ihan vittu mäkkärin rasvassa, voi helvetti. Ja just on Euroopan maailman hienoin silta tossa. Mikä tän nimi oli, Joni? Tän paikan nimi. Farshat hotelli. Farshat. Miks me ollaan jossain ihan niinku Göteborgissa? On aika hulluppeen näköinen paikka tämäkin. Lähdetään katsomaan toinen majoittautumispaikka ja sen jälkeen lähdetään tonne Ale-sentterille pelaamaan. Ei auki. No niin, koitakin. Tää on varmasti joku kauhuleffa on kuvattu täällä. Kato. Rukkoilit. Tuohan nyt ensimmäisenä ei ole tiltä. Yeah, sure. Ai. Mä oon nyt tällä niinku
Onko suihku? Ei, meillä on kaksi huonetta siellä seuraavassa. Ei ollut edellisessä paikassa karkkia, eikä tämmöisiä kortteja. Farssi. Mä oon tässä. Farssi hattu. Saanko heittää tän matkan? Niin. Mä oon tässä. Saanko ottaa seinä paikka? Haluut siellä. Mulla on ihan sama. No, jos mietitään tähän reunaan, niin tämän blokaattun tuota... Onko... Osi ihan hyvä, eikö se oo? Ossilla tuli jo vähän ilopisia housuun. Can you buy it from the website? Yeah. We have the Euro Tour 2018, as you may be seen on YouTube. Yeah. So that's basically the same designs, small changes here and there, yeah. Nothing big. Since then also we have 5 Pro Tees on the yellow course, and we're also working on a few more. Because they went like pushing down or something. Make it harder. Yeah. For the big guys. Palvelu aivan ensiluokkaista. Aivan ensiluokkaista. Sitten me lähdetään pellaamaan. Ai vittiä, että tää näyttää makelta. Tää on 20% akkua. Joo. Voi, mä voin kirjoittaa. Ihan mellä. Joo. Missä tässä on se rata? Aika mukava aamu, vai mitä Antsa? Joo. Oliks hyvä aamupala? Ihan hyvä. Kyllä näissä maisemissa. Ei varmaan tänään pääse uimaan. Mut ehkä huomenna on allaskunnossa, oisko? Mitähän nyt mahtaa tapahtua? Klaar. Pien tunkkis. Lähetään pelaa keltaista leiskaa. Ossi unohti kengät hotellille ja tiiaikaan. Aikaa noin 5 minuuttia. No niin, Antsa. Ensi testi. Ensi lento. Känsi lupas hakee. Aika vakaa. Aika vakaa. Aika pitävä toi. Aika vakaa.
kiekkoja käännössä. Ingen del av Mills argument i något som jag bygger någonstans. On jo. Anna mennä vaan. Sta 15. Mennään syömään. Mennään. Ei kiukutella sen jälkeen. Ei se kyllä haukea näköjään. Oh. Ihan rautaa. Oh, oh, no. Näetkö miten jää vähän vajaaksi? Joo. No. Nyt kun se aukeaa niin kokonaan, niin sormikin aukeaa. Niin näin, nyt se irtoaa se tietty. No pitääpä kokeilla. Kokeile. En mä kyllä usko, että se pitää auttaa, mutta voi kokeilla. Sun on vähän väärä asia. Niin, niin. Se auttaa ja se pelastaa. Hyvä. Jos pitää niitä päivän viimeisiä pysyä vähän. Onko hyvää? Hyvää peruna. Ai että lähdettiin jätskille, käntsi tykkää, nam. Minkä jätski otat? Entäs sinä? En tiedä vielä, katsotaan. Paljonhan maksas tommonen tomaatti tästä rillistä. Mennäänkö vähän kuokkimaan tuohon? Ollaan menossa piknikille. Ui juma. Pongattiin tämmönen näköalaa paikka tästä meidän hotellilta. Tultiin ihan katsomaan. Ei kyllä jaksettu kävellä tänne. Tultiin autolla, mutta... Oho. Oho. Tuolla on toi linna. Tossa on meidän hotelli. Tältä näkyy melkein Juvalle asti, mutta ei ihan. Upean näköistä. Savonlinnan kokoinen päivä. Kesällä on. Mihin helvetin ralliin sinä oot menossa?
Rockerolli. Mitä sinä sanoit? Mitä sinä sanoit? Meillä on hävitty Ollin putille. Pari kisaa. Kama. Peli on. Sen verran hyvä pelipari, että se pitää hengen yllä. Nimenomaan. Ilon kautta. Meillä on vähän tämmönen veremmä kuin. Kyllä se on lähdetään soppaile. Missähän selvisikö sulle, että mistä sen pystyy? Sä saa lisätietoa tästä kisasta. Mikä sun mielestä? Päästään vissiin oikeesti Euroopan maailmanmestaruuskisoihin tänne. Herrera. Ryhmä ja lähtöaika. Täällä on aika paljon paikkoja vapaana. Onko yksi? No kaikki kolme. Eihän täällä siis täällä on kilpailijoita tosi vähän. Oliks tää maksu? 14-20 varmaan on. Oliks se intyssä? Mitä kolmen puoleen? Tittapo content. Niin. Mutta eihän se, mehän voidaan vaikka he laitettaisikin. Täällä on 27 pelaajaa. Ei oo. Oliko siinä ei oo Inno? Ei. On, mutta 150 per persona. Vipsestil. Ei meillä oo mitään vipsesiä. Mitä Olli kerkäsit? Ei kerkä. Mistä ne heitit? Mistä kyllä? Tossa lukko. No karkka. Niin, mutta kun täällä oli joku spessu leijautti nyt tähän kisaan. Eikö siinä niin lukka? Euroopan maailmanmestaruuskisat Norjassa. Se on kallio tuo. Miten se näyttää, että se on kurvaa vähän. Ihan alla. Jäi siihen. Joo jäi. Olpassa kiinni. Tää voit ajaa. Tää voi ajaa. Jätte bra. Ollilla on semmosia alivakaampia tommosia foreplättiä. Hyvä. Hieno. Takasin ne. Tulee
ollaan kaikki samassa paikassa. Ollaan. Kuka oli meidän kaa? No tullut lohaseen. Ei tuu. Aino sen kiveys. Niin tää nähti tiiltä pahalla. Niin näet. Aika kiinni. Meni kyllä kuka. Ei nyt se hukku tullu. Se on just se arlaki. Se näkyy. Joo, mutta tuo... Paina aloitti. Paina aloitti. Niin. Ja sitten kun painaa vielä tästä, tuon... Tuon paikkiin, niin... Niin. Lähetään tästä oikein eteen. Tänään... Ihmiskäytä. Missä ollaan, mikä maa? Kumma juttu sinänsä. Se on varmaan yhtä. Hätä pelaa. Tälle ei ihan sinne asti yhtä. Joo joo. Kone. Pistäkää vaan. Gracias.